Tässä pitäisi taas lähteä liikenteeseen tänään ja lähteä kaupassa käymään. Täällä on, olisiko 10 astetta, 11 astetta, ei tunnu kovin kylmältä. Ja eilen noin lumityöt tein, niin nyt ei ole lumitöitä, täällä ei ole paljon tullut. Ton verran on tullut lunta ja laitetaan tää ovi täällä lukkoon. Näin. Siellä naapurilla on jo snowbloweri, en tiedä, ei se varmaan tule tekee mun, kun ei siellä ole paljon. Et tosta. Vähän otetaan tätä. Kato, ei ole ikkunatkaan yhtään nyt jäässä. Et tää on ihan hyvin meni. Onks tää etuikkuna muuten? Toi harjekin, tää on Taalakaupasta. Kiinalaista laatua. On mulla tuolla oikea autoharjekin, mut kato vaan, onks tää, jos ei tää ole jäässä, niin ei mun tarvi sitä ottaa. Tämä riittää. Et joo, tosta vähän pyyhkiä tirti ja tostahan näkee jo, ei sitä ton paremmin kannata ottaa. Joo, lähdetään tosiaan kattoo, että mitä tuolla, jos tuolla kaupassa on jotain. Pitää vissiin tehdä pieniä ostoksia, mut ei täällä mikään paras keli oo, mutta kyllähän täällä nyt selvii, ei tää huonoinkaan ole, kun ei aja ihan tos toisten perässä, pitää vähän välimatkaa, niin tuolla on muuten se vihreä kauppa, tää toisessa puolessa, et mä en yleensä käy tää, mä käyn siellä yläpuolella, toisessa kaupassa siellä. Niitä on 2 vai 3 täällä noita Food Basics, ja mutta tää on täällä nyt taas täällä suden suunnassa, niin mä voin yhtä hyvin mennä tohon ja sit siihen piinous hakee vähän tota lihaa ja makkaraa, niin joo, kyllä tästä selvitään. Tuolla se on. Näkyy tästä vissiin. Tuossa on McDonald's kans ihan. Siinä menee suolaukko. Se näkyy olevan santaa vissiin. Tai suola ei ole suolaa. Nyt suola ei toimi kovalla pakkasella. Miten täällä on edistytty? Joo, tää ei tää kuiva. Märkää. Katsotaan, onko tämä puoli. Tää on ihan kostee. Se on mistä paljon. Mä en tiedä, että se pitäisi olla. Jää sormiin. Right temperature. Respecto concurso. Sun pitää panna tonne jotain. Tuolta tulee kylmää tuolta ylhäältä. Ne ulkopuolelle ja laita. Hey, where did you get your hat? Onko sun samanlainen? Seems like it. Sulla on ihan samanlainen kuin mulla. To get in the beer case? Ei, tää on, mä luulen, se on Taalakaupasta. Kaikki mun vaatteet on Taalakaupasta. Suunnilleen. No, tää ei oo mulla. Niin se on varmaan mun, se on jäänyt tänne. Joo. Tää on ensimmäinen kerta, kun sä oot käynyt kylässä. Niin joo, joka kerta varmaan jäänyt tänne. No niin. Täällä yksi huutaa, että älä kuvaa sitä, mutta en mä oo kuvannut. Kuuma pakkaus. Kuuma pakkaus istuu tuossa rappusilla ja koittaa vältellä. Se ei oo kamera valmis nyt. No, miten se aamu on täällä lähtenyt? Mä olin kauppaan menossa, mä pysähdyin tässä. Mä näen, että täällä on taas. Mun ilta kävi niin, mä olin 9 saakka, mä tein näitä hommia. Mä sain eilen nää fiberglassin tehty tää kummankin tuo. Onks noi kitattu sit tänä aamuna? Tänä aamuna, joo. Puoli tuntia sitten. Aa, sen takia ne on vielä. Täällä ei ole tarpeeksi ollut lämpöä. Tää oli kuin jääkaappi. Joo. Sinus pitänyt jättää 9 tänne lämpö päälle. Sitten menin hakemaan naapurissa hitkan. Tässä on hitkan. No, se nopeuttaa paljon. Nää on vähän nää sun parihommat, kun täällä pakkasessa koittaa tehdä. Ketä tekis parihommia tämmöset pakkaset in the first place? En mä ois ruvennut ainakaan, mä oisin odottanut kevääseen. Ensinnäkin sun täytyy osata tehdä pari hommaa. No, kyllä mäkin nyt tämmöseen osaan tehdä, mitä sä oot tohon saanut aikaa. Niin. Se on edes seipattu vielä. Kyllä se varmaan on ihan okei tulee, kun se. Te toi on vasta first time. Saat sen kuivaa. Nyt siinä on high and low spots, mä merkkasin ne jo. Tuossa on muuten ihan sun näköinen kaveri tässä askissa. Kato vaan. Siinä on viiksetkin ja saman näköinen. Se on muuten mun näköinen, se on enemmän sun näköinen.
Ei, toi on mun näköinen. Katon nyt, kummallisuus. Mut se on sun askis. Se on pyöreät posket. Niin, sen takia se sanoo, että... Mitä se sanoo siinä? Sanoo, että this could be you. Ai jaa, silloin, niin, silloin toi... Silloin hole in the joo, reikä tossa. Näytä, onko sulla vielä? Ei oo. Ei oo vielä. How do they talk? Ei tää. Mä tiedän. Siitä vois varmaan syödä sen reijän kautta. Ai ai ai. That's bad. Joo, semmoista. Joo. Homma jatkuu ja täällä on. Tossa muuten joku kysyi, että onko tuossa sahassa joku tarina? Kun siinä on noin paljon nimiä, niin oli huomannut siinä yhdessä videossa. Joo, tarina on se, että se oli mun isän 70. Birthday present. Oh, et sen takia. Tiinaut ja kaikki ystävät sainat sen sahan. Joo, oh, sen takia siinä on nimiä. Joo. Mun mielestä se oli aika kiva ajatus, kun se on Grassmill, right? Joo. Joo, jos mä lähden sunnuntain, niin aika kiire on. Mitä sun pitänyt lähteä vielä? No en mä tiedä. On nyt halusin, sä et tiedä. Mä halusin lähteä, kun mä haluan pakon tätä taulua. Joo. Kestä tätä enää. Mut jos tosiaan ei lähde, niin pitää ilmoittaa vaihtaa ne liput. Niin. Katsotaan. Se riippuu ihan ilmoistaan, se riippuu ihan tästä autosta. Joo. Et sä voi samana päivänä enää perua. Vai voiko? En tiedä. Voit sä perua. Joo. Mikä ihme viidakko tuolla on. Siinä on muuten kaksi putkea, sulla on rikki tossa. Joo, no lamput pitäisi vaihtaa kaikki. Ja joo, sen takia täällä on niin huono valo, että ei nää kuvatkin tulee, tää kamera ei ota niin hyvin tää pimeessä. No jo halpoja, tossa on ekstra putki, onks toi ehjä? Tohon laittaa kaksi. Ei oo ku taalan pari kappale tommoset noin. Joo, siinä ois ollut ajatus, kuinka pistää. Joo, mä ois nähnyt paremmin, ois ollut parempi valo täällä. Sillä lailla.